Mä ymmärtäisin, jos se kohdistus niin kuin sinne Venäjään. Mutta kun ajatellaan Suomea, kun täällä on noi yrittäjät pitää itse sitä baaritoimintaa kaikkea, niin se on mun mielestä aika ikävää. No meitähän ei ole sinänsä kiinnostanut niinkään tämän yksittäisen pakoteyhtiön asiat, mutta me ollaan huolissamme tästä meidän polttoainejakelun, varsinkin raskaan liikenteen osalta, niin sen verkoston laajuudesta. Me on jo aiemmin havaittu, että Itä- ja Pohjois-Suomessa saattaa tulla haasteita ja tällä pakoteyhtiöllä on niin paljon dieselasemia, että meidän arvion mukaan se joillakin paikkakunnilla aiheuttaa sitten häiriötä logistisiin ketjuihin ja vaikuttaa reittien uudelleen suunnitteluun. Tiepuolin markkinaosuus taitaa olla siellä 5. tienoilla, mutta raskaan kaluston osalta heillä on näitä dieselasemia toiseksi eniten Suomessa, joten sillä on tietyillä alueilla merkitystä.